aloittaa. Moi, mä oon Lola B, eli Anneli, hello. Hello, mä oon S. Eli Sonja. Ihan sama Elle sana. Moi, mä oon Elle. Aloitetaan, mä oon nyt jaksa ottaa okay. Uusiksi. Ja me maistellaan herkkuja, mitä me ei ole maistettu. Yeah. Paitsi joitain ehkä. Normaalin oudoimpia. No, mitä ne on? Ainakin mitä me ei ole maistettu. Harri voi jotain näitä. Jotain tällaisia. Se on varmaan vaahtokarkkeja. Joo, mä uskon. No, Jamaloves. Mikä? Rubino. Jamaloves. Ja. Rubino. Kiss and grow up. Se on niin säätösaikku, en mäkään tuossa. Mä haluan tehdä tän. Haluan onnistua. I don't life hacking. Joo. Ai, miksi tässä aina näin käy? Mitä life hacking? Mulla on harmaa aavessa, mistä puhutte. Kaikki jostain itse. Oho, sä vedät sen väärältä puolelta. Se pitää vetää tuolta takapuolelta. Kui? Ei, se on ei vielä maista. Älä maista vielä. Okei, okay, tämä. Sokeri valuu mun käteen. Ihan hyvä. Makee. Muuten ok. Mä en itse ostais näitä. Mut aika makee kyllä. En mä tiiä, ostaisinko. Arvosana. Otetaanko se 5 vai 10? 5. Okei. Okay. 2/5. 1/5. En mä tiiä. Vaikka 3/5. Se on ja ei tykkää näistä. Saattaisin ostaa. Hyväk. Otetaanko tää? Mä en oo kyllä tätä makuun. No, ei niin, kun ne on sea salt. Mä oon niitä normeja. Näitä. Mä oon käynyt meressä. Mä saan tätä auki. Mä voin avaa sen. Et saa. Sonja, ne on käynyt meressä, siksi ne on sea salt. Merisuola. Miten nyt roskaat sen videon naaman? Se on iso roskata. Tää? Se oli Elle, jonka toi mä annoin sen heitti. Mä annoin sen sulle. Et antanut, sä heitit sen tohon. Heitä. Ei saa riillä. Käytiin hakettaa. Joo, ja sitten... Odota, ei nyt tällaista esittelyä. Laita naaman eteen. Okei, anna. Ja älä suutu. Siis Elle tästä suuttu. En mä oo suuttu. Oikaa kaikki suuttu, mä näytän. Tikka tippui. Aa, ne on tuon. Anneli. Mitä? Tässä. Kattokaa. Vähän väärästä päästä mutkee. Tää on oudemmat. Mitä sä kosket mun karttiin? Mä haluan sen. Aha. Mä en ota itse. Originaalit on parempi. Mä otan tän. Ei kyllä maistu meräsuolaa. Niin normaalit on parempia. Se on aika suolainen. Eikö oo? No siksi se on sea salt. Minkä sitten? Nyt mä otan sen kanssa. Tolluja. Biilar. Tolluja. Yksi. On kyllä yksi joka tässä. Sitten tällainen. Tää nyt avautui tälleen. Okay. Ei! Mä vaan yksin. Niiden sekasääntä. Sääntä. Siis sääntä. Mun mielestä on hyviä. Me muuten unohdetaan... Kokonaan suuhun. Te unohdetaan taas tällä arvosanan. Ai niin, näille ehkä 3/5. Noille... Mikä? Lakuvittuja. Okei. 3/5. Tää on 3/5. Nää on hyviä. Nää pollut on 4/5. Tätä ei ollut se. Älä laita sitä siihen. Täällä on ruokia ja hattuja. Mä venoin, että otat seuraavan makeisen. Okay. Kukkaleita. Oh, onkin.
Näinpä. Mä en maistunut nää kerta. Mä en muista mit nää maistuu. Eutta. Mitä nää on? Hevonen. Ehkä tällainen yksi voitais ottaa ja... Ei. Okei. Okay. Toinen hevonen. Suojelkaa roskien päällä. Okei, okay, avatkaa ja maistakaa. Mitä nää mä laitan? Okei, ääni. Mene pois! Näin. Okei, ääni. Miten maistuu tää? Tää on aika hyvää. 4/5. Mulla ei enää mitään hajuu, kenen laskuri tää oli. Mitä tää nyt on? 3/5. Siis suklaata on. Näin tulee yhdessä paketissa vielä 3. Näin makeita. What is this? Voidaan ottaa nyt ihan tulissa ja suorista. Okay. Takis Dragon Sweet Chili. Siis mistä näyttää siltä, että täällä on jonkun jalat? En mä tiedä. Se on avasin. Älä nyt siitä vedä. Se ei toimi ehkä sipsikusteella. Se toimii kyllä. Tää on 3/2. Tää on pieni. Tää on sen olla pieni. Oho, härkyys. Oh, pitää iso. Sillä otti tommosen pikkuruisen. Pitäisikö munkin ottaa vähän pienempi? Et vai ihan nyt sä koskit sen jo. Okei. Okay. And... Nää hyviä. Paitsi jälkimaku. Hyviä, mutta tulisi jo. Jälkimaku. On tullinen. Katso tuo. Siinä on chili. Nää on tosi tulisia. Jos nää on tulisia, niin varmaan noi vikat karkitkin on hirveen tulisia. Yeah. Me tarvitaan suklaata väliin. Ja mun juoma ei oo enää kuulua. Mun tehtiin näit Ferrero Rocher. Mä en oo maittaa. Ai niin, toi on 2.5/5. 2.5/5, liian tulisia, mutta ihan hyvien makuisia. Noin mulla 3/5. Vähän liian tuli se, mutta... Mutta noin ainakaan menis kerrallaan. Niin se on siitä hyvä. Ota siitä. Mä otan itse. Mä oon aina lopettaa. Mä haastan mitä kaiketta. Ota se mitä annetaan. Kuunaan tällaisia palloja. Okei. Okay. Sitten peitit muut ihan koko. Lokin poika. Se on Lokin poika. Oh shit. Oh shit. Tuolta tulee emo. Apua. Mä pelottaa. Ei saa kiusata se. Lokki paussed. Mene pois. Mitä paska? Eiköhän niitä ole enemmän? Ei. Siis se Lokki varmaan syömään. No, okei, nyt me voidaan jatkaa, se meni just kauemmas. Kippis. Mä oon kinnut avata tätä, mä säikähden sitä vitsin Lokkia. Tää sulaa, niin kun on kuuma. Pohja jäi kiinni tänne. Hyvä. Miks tää on palo? Montakohan kerrotaan, mä oon nuo lomosoromia. Miks sä kerrot sen videolle? Ei me haluta kuulla. Kyllä tääkin nuoli. Ei niin, me haluta kuulla. Niin. Ei! Mitä helppo? Se yksi. Paussaa. Mä sanoin, että niitä on enemmän. Mitä te haluatte? Mitä teidän tekee mieli? Ellei kerro, mitä tapahtui äsken. Tänne tuli 2 likun... Lokin poikasta. Likun poikasta. Oh my god. Okei, mä otan sokkona sieltä.
Saanko mä kysyä, mikä on lihunpoikainen? Niin. Mä käyn. Okei. Eli tällaisia. Net worms. Okei. Mitä nää onkaan? Oota, toxic waste. Mistä näitä avataan? Toxic waste on kuulemma kirpeitä. Mä en usko. Joo, niin, mut en mäkään. Siis mulla on ihan hirveä. Kaikki. Mikä, siis nyt mä kysyn, mikä on darra? Kaikki darra. Puhuu siitä. Ja kun sä oot just kännissä, sä oot sulla darra seuraavan päivänä. Ah, okay. Ne on tällaisia matoja. Kiitos tästä tietokin. Mitä helkuttia? Onpa ne isoja. Mä haluun ne vihreän. Sun elä valikoi. Kyllä mä nyt valikoin. Mutta sen on mitä se siinä on. Ui jumma. Mitä tässä lukee? On tässä ehkä ihan ministi, tosi vähän kirpeyttä. Ei ole yhtään. Sour. Siis haista oikeesti souri. Tuo ei ole sour. Ei ole kirpeitä yhtään. Ja silleen siinä tulee sellainen maku, mutta se ei oo silleen. Onko se susta vähän? Ottakaa joku, ottaa se punainen. Jos se nyt tippu tuolta. Ei me nyt kahta voida ottaa. Mä otan kahta. Mä oon kelpimmoista. Se on ainoa kelpi. Tää on niin hyvä. Okei. Laitan noin madot tuohon pussiin tai tämmöinen pakettiin. Mut en mä kyllä näitä ostais, tiedätkö, 2 eurolla. Ne oli niin halpoja, joo. Mut en mä itse ostais näitä. En mä käy. Mä käyn 2/5. Joo. Mikä teidän arvio on? 2/5. 2.5. Mä toivon nyt sit, että mä en saa tikkua tästä. Ei ne ollut kauhean hyviä. Okei. Tällaisia kornikseja. Siis on ne vaan syö jotain jauhotikkua. Ei se oo edes pitsin jauhotikkua tällä videolla. Onpa kova ääneen pussi. Mitä lukee? Taas tämmönen ei auta. Kato, nyt se onnistuu. No aina mitä ne on? Viinikumea. Niin, viinikumea. Ei nää oo viinistä tehty. Ei niitä kutsuja. Tällainen raket. Tonja, sä tiputit mun karkin. Ja ok. Aivu pyörä. Ne oli halpoja, kyllä mä näitä voisin ostaa. Onpa sitkeitä karkkeja. Arvosana. 3/5 ehkä. 3/5. Ei enää pahoja ole ja halpoja. Jotain järkyttävää tullut. Arvosana on yli. 2/5. En tiedä nois muista mausta, mä saan jotain järkyttävää suuhun. Musta tuntuu, että mä syön lintua. Osaanko nää, mitä no, mä ekaksi otettiin? Okei. Okay. Tällä videossa mä en tiedä, mitä nää on. Nää on Rhubarb Raspberry Mallow. Se on jotain vaahtovarkkeja. Toivottavasti niitä ei enää kolmatta. Mä en nyt niinku haluaisi. Siis mitä nyt noin ajau? Voiko, mistä me saadaan roskapussi? Ei mitään hajua, täällä ei oo roskapussi. Nää on aika isoja. Oho. Kun mä mietin sillä, että kannattaako niinku noit säilyttää tossa vai laitetaan noin avatut tuonne ja laitetaan nää tähän pöydällä. Sillä, että nyt en oo tossa videossa vielä. Mä en tuttu tykkää toijan tumma suklaata. Tai ainakin haisee tumma suklaata. Maistoitko? En. Maista. Se on ne maista. Okei. Okay. Tää nää äsy. Ihan ok. En tykkää. Ehkä tehdään niin. Läpaus. Oh my god. Voi mut tähän jäänyt. Voi joku tätä. Voidaan ottaa. Nää kuukin dough. Osassa vaan. Nää on food cake brownie mouse. Mä näin TikTokissa joku maistui tällaisen, mutta Snickers. Se mut siellä ei ole. Mäkin näin. Mä oon nähnyt sen videon myös. Mä en. No tällaisia.
Mulla rupee tulee nytkin jo huono olla. Mulle. Nyt jo. Joo. Sä oot aika herkkä herkku. Aika paljon suklaata on ollut. Tämä on herkkä herkku. Tällaisia pikkupalloja. Hyviä. Antaa papanoota. Ei kohta... Tää on hyvää. Hei, sul tulee vielä huono oloa. No niin hyviä. Tässä on joku outo. Halutaanko suolasta nyt vähän väliin? Joo. Me löydettiin siis joku tällaisia. On avannut tän. Täh? Se oli tällä. On se avattu se pussi? No ei täällä oo pussia. Mitä vittua? Tai sit se on avautunut tosta matkalla. Toivon mukaan. Joo, ei tää täynnä oo. Se oli se teidän ikinä täynnä. Joo. Tällaisia elephants. Breathless with a whisper. Siis nyt saatettiin näin paljon herkkua, nyt saatettu vähän enemmän sitteen. Niin. Mut siellä oli joku hylly, missä oli sitteen. Tuoksuu. Mitä noi oli, minkä makusi? En mä tiedä. Mitä se niitä esitys? Se on nyt. No on karamellisoitunut ja sipuleita. Se lukee. No en mä tiedä. Ekaks on ihan hyvä, mut jälkeen. Niin on nyt arvosanaa. Ai niin. 3/5. 4/5. 4/5. Ei kun 4/5. Mä otan 4/5. Näille. Sipseille. Mä oon noin... 1.5/5. Mä tykkään. Mäkin on noin 1.5/5. Samoin. Tarvitaan keksiä tähän. Jonkun dipin kanssa ei voi sulla hyviä. Ne ei maistu sille miltään. Ooo, tää on suoni. Mä en nyt halua mitään keksiä. Sonja. Mä en nyt halua. No mene pois sitten. Mene pois. En mene. Mene. En mene. Mut jos sä et maista, niin sä voit mennä pois tohon toiselle puolelle. Okei, mut mä en aio syödä tätä loppuun. Ei tarvii, ei se, ei sitä tarvii syödä. Hyviä. No niin hyviä, mä haluan toisen. No en. Arvohan. 2/5. 3/5. Hirveen kauan menee syödä. Mieti haluatte. Onks meillä jotain suolasta vielä? Ei oo. Jotain tällaisia. Ja nää. Jotain kovia korkkeja. Ne oli vaan 10 €. Mitä sä muistat kaikkien näitten hinnat? No noi oli ne karkit, mitä mä kinusin. Oliko se vihreä? Joo. Keneltä kysyit? Heiltä. Tuoksuu hyvältä. Saanko minäkin vai jatko vain Sonjalle näitä? Tällaisia. No hyviä. Näin he sitä hyviä. No toimistolaisia. Mä annan tälle... Joo. Nyt on 2 vuotta lentää vapaivalla. Mä annan tälle itse asiassa 4.5/5. No on toimistolaisia. Onpa. Mm. Tässä on lippukin. Tää on tanskaa. Täällä lukee tanskaa. Tälvä sana. Mä sanoin jo. Minkä? 4.5/5. Miksi laitan 4.5/5? Mä laitan 4.5/5. Ole. Miten Anneli voi päättää nyt? Tää kohta on vähän nyt auki.
voi helkuttaa mun täppiä tällä. Otetaan tämmöseen. Nää tää junior karamels. Täys kestää ikuisuus kuukahtaa. Tuliks sielt mitään? Ei. Mitä meille kaikki? Mä en sano mitä sä teit. Sassuus. No ihan niin pehmeitä. Oi, ne on sellaisia pehmeitä. No me. Tuolla on sen Lokin poika, ne on. Et tule tänne. Pysy siellä. No viime... tulee 5/5. Anna Lokkeja vai? Ei kun noilla. Mä no niin, anna tänne, anna tänne. Mä annan 3/5, mä oon hyviä, mutta en sillä ole päin. Pitääkö jompikumpi pollit? Oletaanko nää pollit? Joo. Aiko nää ice cream pollit? Miksi meillä on niin paljon suklaakarkkeja? No sanoppa muuta. Kuumana kesäpänä päivänä suklaakarkkeja. Ei, miksi se tuli tohon? Okay. Nyt se lähtee kuin. Haluaa. No ihan ok. Ihan ok. 3/5. 3/5. 3/5. Mitä te haluatte? Otetaan vaikka näitä. Senään mä suoristan tän pussin tähän pinossa. Pollin Tropical, näyttää on tätä... Eiks peach oo persikka? Tai mikä? Peach. Joo, persikka, passion hedelmä ja appelsiini. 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 Voi helpotin pussi. Mulla on vieläkin tää pastelisuussa. Mulla on tähän kuhdus. Mulla ei mä sain syy. Mm. Tää on kirapeen. Se ei oo mikään pastilli, se on karkki. No karkki. Tää on kirpeempää, mitä enemmän ineskelee. Ooooooh! On kaikkia makuja. Mä otan niitä makuja. Mä otan oranssi. Tää on vasta... Miks nää sulaa tänne? Nää pitää laittaa jakamaan. Mä oisin ehkä kannu... Näkyyks niin? Joo, ehkä passio edelmä. Ei ku persikka. Joo, persikka tänne niin. Vaaleanpiolta on pessi. Pessi. Joo, ei pasia hedelmä. Mulla on huono olo. No, sit on. Ja sit appelsiini. Outoa, että appelsiini on niin. No on niin hyviä kuva. Nää kautta viisi. Arvosana. Siis näit sä mitä toi teki? En. Yskäsi se ulos. Se on ihan sellainen. Se on hyvää, mutta mulla on nyt huono olla. Älä syö ja mene tonne sitten. Mene sit pois sieltä. En nyt mene. No siitä syöt. Niin. Mun kiehtoo noin. Mitkä? Ah, nää. Tällainen Jolly Rancher gummies. Hyynäpurkkaa. Mä annan 3/5 tällä pollilla. Mä annan sille 2/5. No tää nyt ihan menimme paskasta. No ei se kaikki mää päällä. Onks noitten pakko olla pehmeisiä? No sen tänne ei oo suklaisia. No niin, jos et halua syödä sitä enää jossain vaiheessa, niin sä voit lähteä vaan pois. Se ei haittaa yhtään, sä voit sit myöhemmin maistaa. Se on ihan, sillä värillä ei oo mitään väliä. Kyllä on. No, ei oo. Ei olekaan purkkoa. Mikä se oli? Mä en tykkää ennäs paljon. En mäkään. No mii. No hyvin. Anneli, milloin sä ajattelit syödä nää? En tiiä. 4.5/5. Te voitte antaa mulle jotain. Joo, niin voidaan. Oi oi. Oi hyvä. 5/5.
Mä ostaisin noita. 3/5. Siis mun käden päälle tuli äsken joku musta. Otetaan nää. Tää on samoja. Nää on samoja, mutta banaani mä oon se, kun ne vadelmat. Sun ei tarvi syödä kokonaan, Sonja. Nää on mun mielestä parempi, kun ne vadelmat. Ne ei mä oon sun vadelmat yhtään. Ei oo hyvä. Yksi kattomis. No, liian makeita 2/5. Mä korjaan sittenkin niissä pastillikarakeissa, ne onkin 5/5. Mä tukeen. Keksejä? Vaikka. Okei. Okay. Sanoin, syöksä sitä kokonaan? En. Totta kai te maistatko sitä? Okei. Okay. Mä kuolaa sen koko keksin päällä. Ota noi palaset tosta. Jään ota. Ihan hyvän makuisia. Ihan ok. Ihan ok. Mut se keksi vaan ratkaisee. Jotenkin, tää ei maistu yhtään. Mitä, miltä niitä piti maistua? Salted caramel. Tai sit me ollaan vaan syöty paljon kaikkea ja sit me ei maista yhtään mitään just sen takia. Mm. Mm. Ottakaa se, että mä käyn hakee sen. Oliko täällä sen? Mä otan mun veden. Se ei oo korkkeen. Mitä? Topaks vikaks meillä on... Hei, odottakaa nytte. Miks sä siirroin tällä? Kattokaa, kuka täällä ei näy. Sonja, sulla on tullut pullo päin. Vinoa siinä. Mikä tää on? Mä sain kun on... Ei vitsi, mun limu. Limu. Näyttää tätä. No hyviä. Naamat kiinni. Ei kun siis. Sulle puunu. Tää karki. Sillä on suu auki. Sonja, mistä tää pausataan hetkeksi? Sonja lähti. En mä tiedä. Mitä sä annoit tälle? Mä en annoit tälle vielä. Mä annoin ehkä... Tuo on aika makeeta. Mut esimerkiksi... Mä sanoin, että älkää ottaa pienten... kuulua mua. Sonja, pienten lasten synttäreet olisi kiva idea ostanut. Jep. Tää on tota... Ehkä 2.5/5. Jep. Mä mahuin tähän just ja just. 2.5/5. Okei, eli vika. Tänne ei puhutaan. Sä oot hiljaa. Okei, me ostettiin tällainen. Onks toi vika? On. Mä en halua enää olla mukana. En mäkään. Mä haluan. Mä vaan toivon, et mulle ei tuu sitä tulista. Okei. Jos joku uppaa tän videon YouTubeen, niin me ollaan varmaan kuolleita tän videon jälkeen. Mä en todellakaan syödä. Tää kuolee tää mun juttu? Tää on ihan sulaa. Tää on sulaa laavaa. Okei, okay, mua on jännittää okay. Ehkä mä jätän tän nyt välistä, mulla on huono olla. Bye bye. Siis Sonja lähti just parhaimman kohdalla. Okei. Okay. Hän ei tuu tänne päin. Oli. Mä laitoin ton karkin. Hei, okay. Miks sä siirrasit sitä? Sä ekana. Kun se tolla. Ei sillä ole väliä. On, kun no siinä näkyy ne... Ole hiljaa, jos sä et ole täällä. Tuolta. Mut kun sen pitäis olla sillä... Tuota. Tällä jotenkin.
Se on tällä ja sitten otat tuolta noin karkit. Se oli niin siellä verkkosivulla tolleen. Mut se on nyt tälleen. Ok. Joku ei anna nää mitään, penaa. Kola tai mikä toi on? Kola tai koiraruoku. Hyi. Minkä mä otan? Otan tän. Tossa on vaaleet ja tummia. Mikä se on? Koiraruoka vissiin. Maistuuks pahalta? Onko paha? Ei. Eli tummat on siis koiraruoka. Ei oo tulista. Ei oo tulista. Se on mä en halua enää olla mukana. Et oot sen. Mä en pattuu täältä. Mikä se on? Munchika tai toi tulee... Karkulinari. Ei tulisin... Mikä chili onkaan? Chili. Toi... Tää mun maistuu oksennukselta vähän. No koiran ruoka maistuu. Onko se tulista? Ei saa sylkästä, Anneli. Ei vai. Mä söin sen kokonaan. Tai, nyt otat... Maista! En hyi. Ota se takas suuhun. Palaan. Anneli, sun pitää ottaa. Sattuu. Ihan sama, sä juot sen, nielaset sen. Sun pitää nielasta, se ei ole reilua. Se palaa, kun se menee suuhun. Ja sit se palaa, kun se lähtee ulos. Anneli, syö. Tai seuraavalla sä ainakin syöt. Okei. Okay. Vähän sama. Please, sun jo anna vettä, mä kuoleen. Okei, vähän. Yksi kulaus. Mulla on maisikka. Mitä? Ota uusi. Enkä ota. No ei pyörää. Se on toi banaan. Se on, sun pitää olla yksi kokeilla. Ei, mulla on huono olo. Mistä ei oo K18? Mä en maista mitä mun suut on tulossa. Ei mun vuoro. Minä en tuota syö enää koskaan. Okei. Okay. Eli... tossa ei voi olla mitään pahaa tässä. Joku tai joku tahna. Niinku... Missä menee jo leipää? Toi... Mikä toi oli? Toi... Mikä on bubblegum? Mulla tuli just jo. Joku purkka. Niin, purukka tai sitten hammastahna. Se on ehkä just pyöräätä. Se paras näistä. Haluut tota enää. Siis mä kuolin. Mä sanoin, että se on tulinen. Mä kuulan sen ihan kakalta. Pyöräätä. Jota uusi. Se on mitään, ettei saa. Mä yritetään säätä. Mä en halua tuota enää. Kola tai koiraruoka? Koiraruoka. Mä näin se on tumma. Vai oliko se... Ei sillä mitään väliä. Kumpi? Ei maistu kolalta. Ei koiran ruoka. Ei maistu mitään. Ei siis tässä. Toi punainen on sama asia kuin se... Elä, ota se uusiksi. Ei. Mä haluun sen, mä haluun oikeesti sen tulisen näistä. Ota. Ota se tumma, joku tumma sieltä. Hyvä! Sylkäset tähän. Sylkäsit sä jo? En. Ota tähän, jos sä haluut sen sylkästä. Sanoin! Mä en tajunnut, että on paha. Miks tää ei oo K18? Anna mennä. Äijä vielä alkoi nauraa mulle, kun mä olin sinne. En mä uskonut. No sehän on se maailma tulisin chili. No ai jaa! Kiva kun nyt kerroit mulle. Muksenus varoitu. Ota vettä ellä. Mä ajoin jo, ei alkanut. No ei vesi auta siinä. Avaa! Avaa se. Anna mulle keksii. Apua, hyi! Mä en ajatella, että on noin paha.
Mulla on mm, ihan autokohtauksia. Mä en uskonut sun tulisuutta. Mä oon vielä nuorempi kuin te. Ai joo. En aio ottaa hei. Elle sai hello ekat mansikan, mä sain sen tulisin. Mä tuli flossaa tänne. Joo, jää. Siis äijä itkee. Hei, tää on meidän... Tästä huomaa, että näitä ei kannata ostaa, jos ette ole yli 15. Mä vihaan tulista. Miksei näissä ole ikäraja, mutta niissä maailman tulisimmissa on? Tää on yhtä lailla sama. Tää on maailman tulisin tili. Helpottaa kohta. Mun vähän helpotti. No niin. Mun tuli jo kyyneleet. Mulla on huono olo siinä. Mul valuu nenä. Uudestaan. Tää ja tää pitää saada vielä. Joo. Eli siis. Pyssy tähän. En ota tota enää. Mä haluun ton toisen. Tiedätkö sä mikä challenge tässä on? No. Osa ilman, että naama niinku muuttuu miksikään. Voidaanko tehdä se? Ai toi tuli. Nene. No kun sä saat siit jonkun palkinnon tai jotain, kun sä vedät tän tulisimman. Ilman, että sun naama muuttuu miksikään. Okei, okay. No joo. En pitää tägeä se. En mä tää kuka se on. Mä en tiedä kumman mä edes sain nostosta. Ai niin, mun pitää ottaa tää vielä. Mä en oo saanut tosi. Otan ton nyt sen. Mä tiedän mikä tää on. Tää on varmaan väärän. Saan mä tän kotiin. No ei. Et saa. Hyi vittu! Mitä? Sitten kun mulla ei oo huono olo, niin mä aion vetää jonkun muun paitsi ton tulisen. Onko paha? Koska nyt mulla on liian huono olo, niin... Vissiin vielä oksentaa. Joo. En mä halua taas tuolla. Mut sähän oot Anneli jo saanut kaikki. No en ole. En oo syönyt tätä, enkä oo syönyt tauronissa. Otin mä joku tolla. Otin. Eli hammastahna. Hammastahna, juhu! Noin. Juhu. Hammastahna on hyvä. Hampaat. Please. Ole. Pärnä. Tää helpottaa oloa. Ellei hammastahna helpottaa oloa. Mä en tiedä, mikä toi on? Räkä. Räkä tai sitten... Mä en tiedä kumpi tää on. Yritetään olla ilman verrattuna, että me otetaan kaikki tää. Odota nyt, mä haluan. Meidän pitää ottaa myös tää. Anneli, meidän pitää ottaa myös toi. Ja sit me syödään se. Joo, että nyt ette joo, saa juokseneta sitä. Vaikka oiskin tää. Mitä? Mulla on vaan huono olo. Saa ja mun suo tulessa! Okay. Mulla tulee vaan enemmän huono olo, kun mä katson tota teidän syöntiä. Mä en halua pyörää. Mikä kola. Se oli? Mulla on kola. Se oli, mä sain kolan. Okei. Okay. Entä se? Kola. Joo. Mun pelottaa. Tuo on viivalla. Se on vihreä enemmän. Mm. Sonja, voitko nostaa? Se tippuu koko ajan. Onko paha? Tää on räkä, mutta ei maistu pahata. Siis musta tuntuu, että mun naama palaa. Pitäisikö mun nyt avattaa? Avaa vaan. Okei, mä avaan sen tosiaan. Eli nyt avataan Pokemon. Älä nyt tässä. Älä vielä avaa. Aa. Mä olin toi just äsken. No sitten kun te syötte noin, niin mä avaan. Mennään nyt pois siitä. Okei, se hammas tässä ei olekaan niin hyvä. Vittu! Hävisit mä en oo mukana aina. Se on tää. Oh!
Anneli, nyt et saa sylkeä. Mä haluan olla mukana tässä. Nyt otat sen sieltä ja et saa sylkeä. Mikäli sieltä tulee. Ja sä et saa valikoida. Nyt otat päällimmäisen. Se on... Kumpi? Tämä on mansikka. Se on mansikka. Siis tää olisi hyvä niinku sillä isolla kaveriporukalla vetää näitä. Okei, nyt tota sinistä ei enää saa ottaa. Mäkin haluan maistaa hammassahnaa, mutta ei nyt, koska... Ei toi niin paha. Taas. Koiran ruoka. Jee! Se ei paha. Mä en haluu. Tää ei maistu. Okei, sovitaan sitten, että mä oon... Hyi vittu taas, mun tulee koko ajan toi... Se on enemmän tota... Mä arvaan, mikä se on. Niin mäkin veikkaan. Mäkin veikkaan, että se on tullinen. Nyt väsyy. Siis jos mä nyt kuolen, niin mä haluan sanoa, että tilatkaa please mun kanava. Me tehdään tää teitä varten. Se sun veden? Joo. Mitä sä oot tuohon? No ei oo vettä enää. Älä nyt siihen ruudunen. Älä juo kaikkia, siinä on pikku tilkkaa. Sä et juoda kaikkea. Pikku tilkkaa saa. Mä pelottaa. Nyt hän maistaa jotain. Okei. Okay. Okei, okay, eli se on se mansikka. Okei. Okay. Mä sanoin, älkää ottako enää sitä sinistä. Voidaan ostaa näitä lisää. Okei, sä saat yhden. Siis tää on varmaan kolmas kerta, kun se vetää tohon. Tää on kirottu peli. Noin, hetkää. Kumpi? Mä haluan nyt, että se on se tulinen. Maisikka. Hyi. Sä et pää. Hemmetti. Soikakää. Sun vuoro. Pitäisikö meidän lopettaa tää kuvaaminen ja... Mutta... Pyöritetään vielä pari. Joo, ja sit mä avataan Pokemon kortti. Jatketaan tätä vielä. Nyt kun vähän aikaa. Kyllähän joitain kiinnostaa nää Pokemon kortti. Sä nyt rauhoitu. Mä en haluu enää kuvaa. Hyvytty. Mä en taas halua tätä vihreätä. Oikeesti siläinen. Pitäisikö mun tässä välissä avaa? Hyvytty. Anteeks, mun tuli vähän oksennus refleksi. Okei, pitäisikö mun nyt avaa? Aijaa. Et nyt sun jo avaa sitä nyt rauhassa. Kyllä, katsojakin. Pahimmat on tää, sitten tää paha skamarku, sitten tää ja sitten tää. Mitä pahaa tossa on? Toi muistuu niin hirveältä. Ootko saanut sitä? Niin. Oot. Okei. Eikö ollut? Mikä toi on edes? Banana. Toi. Mulle en makuaista enää. Mitä nyt? Miks sulle ei... Sulle tää on banaani. Miks sulle tulee nyt koko ajan mulle tulee tuota... Mikä vie? No en mä taas. Pitäisikö lopettaa nyt toi video? Joo. Heippa! Moippa! Tilatkaa kanavaa. Ei tässä. Moikka!